Kauppila. Voisiko sanoa, että aika tylyt numerot taululla, mutta eihän ne kyllä ihan niin kuin loppujen lopuksi, jos ajatellaan, niin pelitapahtumia vastaan. No ei, ei. Me pistettiin, no alku nukahdettiin. Kaveri pisti heti pallon maaliin, mutta sitten me pistettiin hyvä drive päälle ja luotiin mun mielestä paikkoja. Mutta ei vaan saada sisään tällä hetkellä ja ehkä pitäisi olla vähän huolellisempi siellä viimeisellä kolmanneksella, mutta sitten kun kaveri tekee pari lisää ja siinä meillä nyt kun on ollut vähän hankaluuksia, niin voi olla, että selkäranka katkee, mutta ei se niin pitäisi olla, mutta meidän pitää vaan jatkaa, uskoa koko ajan itteemme, että se tulee se tulos sieltä. Jos ajatellaan kokonaisuutena, niin te pystyitte, esimerkiksi teidän prässipelaaminen oli suoraan sanottuna aika hyvää, te pystyitte katkomaan TPS-hyökkäyksiin lähtemisiä, eikä TPS oikeastaan saanut ennen tota 64 minuutin kohdalla tullut notkahtamista, se ei saanut oikein kunnolla hyökkäyksiä aikaiseksi. Joo, että se niin kuin me ollaan vähän muutettu sitä että alkukaudesta, ja mun mielestä nyt se on toiminut tässä parissa pelissä, että saatu kaveria vähän niin kuin hankaluuksiin, mutta sitten se, että se kumminkin sitten, että se että meidän pitäisi saada se pallo itsellemme sit nopeasti ja päästä siitä sit itse vastahyökkäykseen nopeasti, mutta se ei niinku, se ei aina sit onnistu. Et siinä pitää tietenkin vähän miettiä sitä sit välillä. Me niinku nukahdetaan vahingossa siinä, kun kaveri heittää se pitkä pallo ja kaveri pääsee yhtäkkiä yksin läpi ja tuikkasee TPS-kaltaiset pelaajat siellä, niin tekee varmasti maaleja tuommoisesta tilanteesta. Silloin alkukaudesta te pelasitte Kokkolassa Tepsin kanssa tasapelin. Silloin vastassa taisi olla kuitenkin, jos ajatellaan kokonaisuutena, niin hieman erilainen TPS. Eiköhän tämä nyt ole kuitenkin jo vähän niin sanotusti parempi? On. Huomattavasti Laurikainen on tehnyt siitä, jos miettii sitä kehityskaartaa, niin on tehnyt jo erittäin hyvää duunia jätkien kanssa Tepsissä. Ja nyt ne niin kuin löytää toisen. Mielestäni niillä on hyvät niin kuin yhteykset siellä, että pelaajat tietää toisemme paremmin. Ja välillä oli vähän vaikeaa, mutta sitten välillä kyllä mun mielestä hoidettiin tosi hyvin ja saatiin sitä omaa pelisuunnitelmaa kanssa, että nyt meidän pitää vaan päättää hyökkäykset maaleihin ja se on meidän seuraava tehtävä. Selvä juttu, ei mitään tsemppiä, teillä on Helsingin IFK seuraavaksi vastassa, mitä mietteitä tässä vaiheessa? No sieltä tulee kovia yksilöitä, isokokoisia kavereita, että meidän pitää pistää pallon nopeasti liikkeelle ja meillä on nopeita kavereita ja hyviä yksilöitä, niin sitä kautta me mennään se voittoon. Asia selvä, ei mitään. Kiitoksia ja tsemppiä jatkoa. Kiitos. Kasper Hämäläinen, menit sitten tekemään pari maalia tänään. Näin pääsi käymään. Vanhat jalat toimi vielä sen verran, että jakso laittaa muutaman pussiin. Ei, mutta mites matsista nyt? Se oli aika kummallinen matsi. No salama alku taas oli, että tosi nopeasti, oliko se parikymmentä sekuntia jopa menty, että tuli maali. Että se vähän niin kuin teki sit erilaisen siitä alusta ja ei saatu oikein eka puoli aikaa lähtemään. Oltiin väleissä ja KPV mun mielestä pelasi meitä paremmin, vaikka me päästiinkin 1-0 sitten puoliajalla ja ehkä vähän tuurillakin sitten taisteltiin itsemme siihen, että me saatiin ihan hyvä puoliaikatulos. Ja toisen jakson mun mielestä me sitten parannettiin vähän. KPV ei saanut niin pitkiä hyökkäyksiä enää ja me tehtiin sitten ne tarvittavat maalit oikeastaan. Et se oli ehkä siinä pähkinäkuoresta niin sanotusti. Aivan. Toisaalta teillähän oli varmasti tiedossa, niin kuin Mika Laurikainenkin tuossa ottelun alla haastattelussa totesi, eli tiedossa oli tuo nimenomaan KPV:n hyvä prässipelaaminen, ja teillä oli silti vaikeuksia sen kanssa. Oli jo vähän, että me ei saatu niinku oma peli oikein lähtemään. Et se meidän pelaaminen meni vähän enemmän siihen, että me keskityttiin siihen puolustamiseen, ja sitten kun keskittyy siihen puolustamiseen, niin se hyökkäys unohtuu, ja sitten tulee semmoisia harppunahyökkäyksiä, mitkä me vedettiin oikeastaan pitkällä pallolla vaan Gerolle, vähän semmoisia toivotaan palloja, ja sitten me yritettiin taistella ja raapia niitä. Sitä meidän pitää nyt vähän korjata kyllä ainakin, että mä haluan, että me pelataan kuitenkin jalkapalloa, pyritään tekemään sitä, mitä me ollaan tehtykin tähän asti. Et nyt se pääsi vähän lipsahtamaan taas siihen, ehkä sen takia, koska heillä oli prässi niin ylhäällä ja he pääsi sitten iskemään saman tien. KPV pelasi vähän niin kuin me halutaan pelata se ensimmäinen puoli aika, että se meni vähän niin kuin toistepäin, vaikka me tehtiin se maali vaan. Mitä sanoisit, millainen vaikutus tuolla 20 sekunnin maalilla oli kokonaisuutena peliin? No se oli ehkä vähän samanlainen kuin Eiffi, että me tehtiin ne kolme maalia aika nopeasti ja meidän peli loppui siihen oikeastaan. Et nyt me tehtiin sitten taas vielä nopeammin se yksi maali,
Jotenkin me ehkä otettiin ehkä napsu pois ja päästettiin KPV sitten taas pelaamaan ja hallitsemaan sitä palloa ja peliä. Et se, siinä on vähän semmoisia, että hyviä ja huonoja puolia siinäkin, mutta tosiaan niin kuin mainitsin, niin me päästiin siihen puoliaikaan tuolla tuloksella, niin se oli meiltä aika hyvä raapiminen kuitenkin. Tämän jälkeen nyt sitten jo 7 tappiottoman ottelun putki takana, eli se niin sanotusti, ei nyt ihan surkea alkukausi, mutta ei kovin hävikään alkukausi, on saatu kohtalaisen hyvin kuitattua. Kärkeen on matkaa kuitenkin tällä hetkellä 8 pistettä, ja vähän näyttää siltä, että sekä MP että Knistan, ei ne kumpikaan suostu häviämään. Ei tällä hetkellä, se, siellä on hyvä momentum menossa, että me kyllä keskitytään siihen ja ihan omaan pelaamiseen just tällä hetkellä, että me koitetaan matsi kerrallaan mennä. Tietenkin Knistan ja MP, ne, jos ne pelaa hyvin ja tekee mitä ne tekee ja voittaa jokaisen matsin, niin sitten me nostetaan kädet pystyyn. Et me tehdään niin hyvin kuin me voidaan, me koitetaan voittaa meidän matsit ja sitten katsotaan hetken päästä, että missä mennään. Mutta niillä on mennyt hyvin tällä hetkellä ja me koitetaan nyt saada vaihde päälle vielä yksi napsu enemmän eteenpäin ja painamaan kaasu. Selvä juttu, ei mitään tsemppiä seuraavaan peliin. Se on Jaro, joka tulee sitten seuraavaksi ensi viikolla tänne. Kiitos paljon. Jep, moi moi. Moi.